koko vanhan poliisitalon poliisivankilan ulkoilutila. Aika huikeita tarinoita tuolla seinällä. No varmasti on. On, että se on vanha talo, niin siinä on monta tarinaa. Niin täällä ulkoilussa kuin sitten kopeissa ja kuulusteluhuoneissa. Tarinoista puheen ollen, niin pystykö tästä huutelemaan tuonne kadulle vielä? No kyllä tästä sellaiset maisemat aukenee. Ja joskus sieltä ääniä kuuluukin tuonne poliisin pihalle, missä meidän kahvio tuolla alapuolella oli. No Kotka on tosiaan tunnettu tällaisena väkivaltaisena kaupunkina, ollut monesti kärjessä näissä erinäisissä tilastoissa, kun suhteutettuna väkilukuun katsotaan tapahtuneita henkirikoksia ja muita, niin millainen erityispiirre tällä on ollut rikoshistoriassa? No varmasti täältä löytyy ja löytyykin monenlaisia tarinoita ja monenlaisia ikäviä tapahtumia. Näitä kuvattuja henkirikoksia ja ylipäätään väkivaltarikoksia. Kirjo on monenlainen, on ne sitten perheväkivaltaa tai alkoholisuudet juoppujen keskuudessa tapahtuneita henkirikoksia tai sitten järjestäytyneen rikollisuuden saralla olleita kiristyksiä, pakottamisia, sitä kautta pahoinpitelyjä. No puhutaan Kotkan alamaailmasta, niin kuinka isoja tekijöitä, jos katsotaan sitten taas koko Suomen rikolliskenttää, niin täällä on ollut ja elänyt? No on niitä mittavia. Ja sitten ne 90-luvulle, jos mennään, niin sieltä löytyy niitä henkirikoksia ja vakavia juttuja. Ja kyllähän tämä niin kuin monessa kohtaa nuo jutut juontaa juurensa tänne Kotkaan ja Kymenlaaksoon. Lähdetkö näyttää muutaman paikan meille? Voidaan me käydä kattoa. Käydään kiertää, ainakin on kaikkein keskeisimpiä rikospaikkoja. Tuossa on se Kairo sitten. Joo, siinä oli se legendaarinen tunnettu Kairo. Merimies Kapakka. Ja se tänne toi varmaan monta matkaa ja varmaan osa jättikin. Kyllä joo. Aika rauhallinen paikka nykyään ilmeisesti. Joo, muuttunut profiili ihan mukavaksi. Musiikkisoitto ruokaravintolaksi. Nyt tullaan seuraavaan paikkaan. Tässä aika lähellä Punainen talo, niin mitäs tähän liittyy? No siihen liittyy semmoinen seksimyyntijuttu, eli siinä ulkomaalaiset naiset myy seksipalveluita. Ja se on tässä, jos lyhyesti heitetään tähän, niin puhutaan vuosista tai vuodesta. No se oli 90-luvun loppu 2000-luku ja sitten nykyään siinä on komeita asuntoja. Joo. Paljon siellä toimi naisia pahimmillaan? No kyllä niitä kymmeniä oli ja taksia ja miehiä jonossa pihalla. Riippuen tietysti kekkereistä tai ajankohdasta, mutta kyllä siellä niitä riitti. Tuossa aikaisemmin puhuttiin tästä Kotkan alamaailmasta ja sen erityispiirteistä, niin onko se näkynyt jotenkin ihan tämmöisessä niin peruskuulustelussa, kun näitä kovimpia juttuja on tutkittu? Niin... Joo, kyllä sen aistii siinä, ettei ne kuulusteltavat on ne sitten niitä epäiltyjä tai todistajia niin, tai asianomistajia, niin paljon haluaa asiasta puhua ja lausua. Ja tämä en kommentoi linja on ollut hyvinkin tyypillinen täällä. Joo, sitten. Kyllä, ja muistamattomuus sitten että siihen meidän poliisimiehet ovat tottuneet. Mutta toisaalta niin mä näkisin myös, että se on sitten ammattitaidon kannalta hyvä. Eli pystytään ja osataan tutkia juttuja, ratkaista juttuja, eikä niin sanotusti kanna sen myöntämisen tiimoilta, vaan tutkitaan juttu laajemmin ja sitä kautta on ammattitaitoista väkeä. Mistä se juontuu? Onko se historiallinen juttu vai? No kyllä sitä on niin kuin tässä pähkitty, niin varmaan se on no sanotaanko se, että se väkivallan pelko ja tämä niin sanottu puuttijärjestäytyneen rikollisen, vakavan rikollisen luoma pelko ja se, että ei halua itselle lisää vaikeuksia puuttumalla tai kertomalla asioita ja saamaan sitä kautta negatiivisen leiman siinä omassa elinympäristössä. Toki rikollismaailmassa niin he ovat osaan valinnut sen oman puolensa ja elämänsä, millä rahoittaa ja missä elää ja et pois niin kuin yhteiskunnan rattaista. Et sinne hankaluuksia varmasti tulee sitten. Ja
turvallisempaa vaieta myös niin. kaikissa tilanteissa niin. sitä omaa kyllä. Teki. Ei ainakaan jää sitten niin sanotusti jälkiä, jälkiä siitä, että olet puhunut ja sitä kautta joudut siellä omassa maailmassa selittää sitten, että miksi puhuit. Että miksi et kantanut vastuuta ja ollut niin kuin sääntillinen tässä. Suunta on Tavastilaan, Kotkan, Teksasiin. Täällä Tavastilassa niin helvetin enkelien kerhotila pilkahti tuosta välistä valkoiset. Joo, se on siellä. Kuinka iso kerho täällä on? No on siinä useampi jäsen, mutta että siivostivat olet, ei ole tullut täältä valituksi asuinalueelta heidän toiminnastaan ja ovat informoineet juhlista asianmukaisesti. Joo. Naapureita ja hienosti on mennyt heidän kanssaan. Eli ei ollut ongelmia? Ei. Mikä yleensä jengitilanne täällä on? No ei täällä Kotkas muita jengejä ole. Cannonballihan tänne vähän aikaa oli ja se sitten toiminta lakkasi ja sitten tuli tää helvetin enkelin tilalle. Tavastilassa asui myös yksi aikansa suurimmista rikollispomoista, Osmo Lusu Ahlqvist. Tää on se tie, mistä käännetään. Onko se pikkamatka tuonne? Tuosta toi pikkapetiä, niin se on joku 150 metriä. Siellä pitää ajaa pihaa, siellä ei pääse ympäri. Joo, niin joo. No millainen tää Lusu oli? Henkilökohtaisesti en ollut poliisina vielä silloin, kun hän vaikutti täällä alueella. Niin siitä riippuu niitä, että on kohteli ihmisiä asiallisesti ja on mukava miehen maineessa, mutta sitten oli tämä rikollinen puoli tietysti hänelle. Mitä se Lusun maine, vieläkö se heijastuu jotenkin tässä tuota? No kyllä se niin kuin historian vasemmalle. Historiana tulee esiin, että sieltä nousee eri juttujen yhteyksissä ne yhteydet ja ajatukset ja kulkee poliisin perimätietoa. 90-luvun alussa Lusun liiga toi maahan 300 kiloa hassista sekä myös amfetamiinia, heroiinia ja kokaiinia. Vuonna 1995 Ahlqvist ammuttiin kotiinsa. Tekijä sai elinkautisen, mutta ei puhunut motiivista mitään. Erilaisten huhujen mukaan siinä olisi kerätty jotain tapporahaa sille ampujalle sitten, mutta niille ei tarvittu saada mitään vahvistuksia. No tämmönen muistikuva mulla on, että ei se ole niinku vahvistettu ja se ei ole niinku tiedossa. Mutta valtatyhjiö täytty nopeasti sitten kuitenkin. No niinkin tietysti voidaan sanoa, että niinku tapana on näissä rikollispiireissä, niin joku sen aina sen paikan sitten ottaa. Poikkeuksellinen juttu, että tämä pariskunta kertoi meille poliisille tämmöisestä huumaavien oksikonttilääkkeiden
hankinnasta ja siihen liittyy terveyskeskuslääkäri, kuka heille niitä kirjoitteli. Ja sitten tämä henkirikos tapahtui ja erimielisyyksiä näiden lääkkeiden myymisestä ja eteenpäin välittämistä siitä tulleesta peloista. Eli huumaan saaneet oli tässäkin taustalla. Eli miten se tapahtui se murha? No heidät sitten surmattiin tuohon ampumalla tuossa takanalaisessa asunnossa, heidän oma asuntoonsa. Ja siinä sitten ovi oli auki ja parvekkeella kolina kuului niin sanotusti. Niin huoltomies alkoi ihmettelemään tätä ja naapurustot ja tietysti omaiset. Ja sitten mentiin tarkastamaan, niin tämä teko sitten paljastui ja heidät löytyi sitten sieltä vessaan teljetty. Siihen kesti aika kauan selvitä. Joo, se oli vaikea juttu ja se tehtiin keskusrikospoliisin kanssa hyvässä yhteistyössä. Pitkä tutkinta ja erinäisiä käänteitä. Miten se paljastui? Siitä myöhemmin sitten löytyi se ampuma-ase, tekoaseena käytetty ase ja toisen rikostutkinnan yhteydessä tehty kotietsinnällä. Ja sitten osattiin yhdistellä ja laboratoriolausuntojen perusteella niin samasta aseesta oli kysymys. Ja sitten tekijäksi osoittautui tämä henkilö, kenen hallusta se ase ratkaiseva niitti löytyi sitten. Teillä oli näillä nurkilla nyt tuore kiinni. Joo, tuossa ihan muutaman 100 metrin päässä niin semmoinen puukotustapaus. Ja siinäkin on, ei ole lainvoimaisesti tuomioon vielä tulla, mutta siinä on hätävarjelutilanteita, tilannetta ollut mukana. Ja taas liikkuu huumausaineet, lääkeaineet ja tämä mukana. Niin, tässä tuoreessakin jutussa. Ikävää, että monessa on mukana nämä päihteet ja niiden väärinkäyttö. Millä tätä voisi korjata? No kyllä se varmaan se viina ja se tietysti näyttelee siinä epäsosiaalisessa hommassa se päihteet ja moniongelmaisuus. Sitten, että kyllä mä siihen ennaltaestävää työhön lähtisin satsaamaan enemmän, että saataisiin niin kuin ne perusasiat kuntoon, niin se voisi estää sitten näitä ikäviä, nytkin tänään jo puhuttuja ja niin kuin huomattiin, niin päihdeongelmat on monessa takana. Että jos sitä niin kuin saataisiin niitä nuoria oikeille raiteille, niin sitten se ei menisi sukupolvelta toiselle ne ongelmat. Auto vie meidät Hallan satamaan, joka liittyy vanhaan murhajuttuun. Vuonna 1992 Lauri Late Johansson ampui velkojen ja vasikkaepäilyjen takia Pauli Saastamoisen Lapinjärvellä. Ruumis jäi aluksi sinne, kunnes Johansson ja Lusu Ahlqvist toivat sen satamaan. Ruumis oli kääritty pussilakanaan ja siihen oli sidottu painoja ja ketjua. Johansson kertoi myöhemmin oikeudessa, että satamassa oli pimeää, auto oli pakitettu laiturin reunalle ja ruumis vieritetty mereen. Painoista huolimatta se nousi vähän myöhemmin pintaan. Juttu selvisi vasta kun uskoon tullut, elinkautista kolmannesta murhasta istunut Johansson tunnusti Saastamoisen ja Jari Aaltosen murhat. Sekin kuvastaa jotain tästä Kotkasta, että on niin kuin tavallaan ton tyyppisiä aika julmiakin tekoja siinä mielessä, että niin kuin epäillään vasikaksi on velkoja ja oikeasti toteutetaan tällaisia. No se kantaa niistä, mistä aikaisemmin puhuttiin, se, että ei kerrota poliisille, mitä on tapahtunut ja niistä olosuhteista, niin kyllä ne vaan historia löytää niitä esimerkkejä sitten ja ollaan valmiita tekemään näinkin ikäviä ja kovia juttuja. Onko tämä muuttunut nyt 2010-luvulla mitenkään? No niitä samoja piirteitä on edelleen, niin kuin tuossa oli jo puhe, että sitä väkivaltaa on. Ja näihin huumausaineiden käyttäjiin heitä laitetaan tekemään erilaisia tekoja. Tekoja on jo kauppaliikeryöstöjä tai sitten jotain muuta. Ja he sitten kohdataan näiden velkasaatavien ja näiden kertomusten perusteella sitten, mitä esitutkijassa on mahdollisesti kertonut, niin erilaisia vaatimuksia. Millaista olla poliisi Kotkassa?
No kyllä, paikallisena täällä ikäni asuneena, niin päivääkään en vaihtaisi pois. Tykkään ammatistani ja työstäni, mitä teen.